Hyvää iltaa, hyvät katsojat, ja tervetuloa valintojen maailmaan. Tässä vieressäni näette aikuisen miehen, joka on valintansa tehnyt. Hän on urologi Tom Finland. Hänellä on järeähkö kaasugrilli, joka luonnollisesti toimii kosanilla. Kun taas täällä kaveri, jonka nimi on Jammi. Hänellä on paikallisradiotoimittajan paperit. Hän lämmittää tomaatteja briketteillä. Hän on luuseri. Tee sinäkin valintasi. Haluatko olla luuseri vai kova luu? Luu kurkkuun! Hyvää iltaa, hyvät katsojat, ja tervetuloa valintojen maailmaan. Tämä kaveri on valintansa tehnyt. Hän on aikuinen mies, urologi Tom Finland. Hänellä on ympärivuotisena käyttöautonaan amerikkalaisvalmisteinen avoauto Chevrolet Corvette. Hän on kova luu. Myös tämä kaveri on valintansa tehnyt. Hänellä on paikallisradiotoimittajan paperit. Hänen nimensä on Jammi. Hän käyttää yleisiä kulkuneuvoja. Tässä tapauksessa linja-auto. Hän on luuseri. Tee sinäkin oma valintasi. Oletko luuseri vai kova luu? Luu kurkkuun! Hyvää iltaa, hyvät katsojat, ja tervetuloa valintojen maailmaan. Takanani seisova nuori mies on juuri tehnyt maailmanluokan virheen. Hän on mennyt avioliittoon naimisiin. Sitoutunut loppuelämäkseen todella kyseenalaisen morsiamen kanssa. Hänellä on paikallisradiotoimittajan paperit. Hänen nimensä on Jammi. Hän on luuseri. Mutta tämä kaveri, hän on hyvä ystäväni, urologi Tom Finland. Hän ei sitoudu, hän on poikamies, bachelor. Naisia tulee kesäiltoina omistaja ikkunoista. Hänelle tulee myös kaikki miesten lehdet. Hän on kova luu, hän on valintansa tehnyt. Luu kurkkuun! Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Tervetuloa valintojen maailmaan. Tänään keskustelemme ravinnosta. Vieressäni aterioitsema nuori mies on luuseri. Hän syö elävää ravintoa, eli iittuja. Ruokajuomanaan hänellä on raikas lähdevesi. Hänellä on paikallisradiotoimittajan paperit. Hänen nimensä on Jammi. Mutta tämä kaveri, hän on hyvä ystäväni, urologi Tom Finland. Hän ei syö elävää ravintoa, hän syö kuollutta lihaa. Hän on valintansa tehnyt tänään, hänen ateriansa on raaka tartarpiini, jonka päällä on lisukkeena syntymätön kananpoika. Ruokajuomanaan hänellä on kuohukermaa. Hän on kova luu! Luu kurkkuun! Hyvää iltaa, hyvät katsojat, ja tervetuloa valintojen maailmaan. Tässä vieressäni näette aikuisen miehen, joka on valintansa tehnyt. Hän on urologi Tom Finland. Hän on kova luu. Hänellä on saksalaisvalmisteinen vartiointikoira, joka on luonnollisesti Dobermanni. Kun taas tämä kaveri täällä. Hänellä on paikallisradiotoimittajan paperit. Hänen nimensä on Jammi. Hänellä on kouluttamaton lamppuharja. Hän on luuseri. Tee sinäkin oma valintasi. Haluatko olla luuseri vai kova luu? Luu kurkkuun!